Oi kuusi puu, oi kuusi puu, ja lehmä suskollisee. Mutta miten lehvät saadaan pysymään uskollisina niin, että neulaset eivät tipu ennen tapaninpäivää? Kuusikauppiaat ja kaiken maailman pesservisserit antavat jos jonkinnäköistä ohjetta siitä, kuinka neulasten variseminen estetään. Mutta mitä sanoo tiede? Jotkut neuvovat laittamaan kuusen kasteluveteen pesuainetta, palan sokeria, tilkan etikkaa tai jopa aspiriinia ja alkoholia. Me vaihdoimme tutkijan hattumme tonttulakkeihin ja päätimme katsoa, onko väitteellä tieteellistä perää. Napsimme kuusen oksasta mahdollisimman samanlaista koetta. 9 päivää sitten asetimme minikuuset astiaan, joihin lisäsimme näytteistä tehtäviä aineita sekä verrokiksi vettä. Kuten näette, niin sokerilla ja tiskiaineella ei ole suurta vaikutusta neulasten pysyvyyteen. Sokeri on hiilihydraatti ja sitä löytyy jo paljon kuusesta. Pieni lisääminen ei haittaa, mutta kuten koe osoittaa, niin ei sitä kyllä hyötyäkään kauheasti ole. Tiskiaineen lisäämistä perustellaan usein sillä, että se vähentää pintajännitystä ja parantaa siten veden virtaamista neulasiin. Koska vettä neulasiin ajaa sekä haihtumisimu että pintajännitystä vaativa kapillaari-ilmiö, voimme kuitenkin olettaa, että tiskiaineen lisääminen ei ainakaan paranna tilannetta. Etikka ja aspiriinin tekivät kasteluvedestä hapanta. Jotkut ajattelevat, että hapan kasteluvesi sopii paremmin kuuselle kuin neutraali, koska kuusen luonnollinen kasvualusta on hiukan hapanta. Etikan tai aspiriinin lisääminen teki kuitenkin vedestä liian hapanta ja sai neulaset varisemaan. Viinakaan ei ollut hyväksi kuuselle. Sekin sai neulaset varisemaan ja liuotti puusta väriaineet. Neulaset eivät siis tarvitse mitään lisäaineita selvitäkseen. Pelkkä puhdas vesi riittää, kunhan sitä on tarpeeksi. Kuusen jalkaan mahtuu usein niin vähän vettä, että sitä täytyy lisätä monta kertaa päivässä. Muistakaa siis kastella kuusenne. Tiedepaukku toivottaa hyvää joulua ja tieteellistä uutta vuotta.